No niin. Terve. Tai huomenta. Tuota noin. Tänne on saapunut tämmönen paketti. Täällä lukee näin, että tee unboxi-video. No minähän teen. Tämä on jonkun fanin lähettämä paketti. Ja nimeä minä en nyt tässä vaiheessa kerro. Mutta minä nyt menekään jo arvaan, että mitä täällä on. Katsotaanpas. Jahas. Jahas. Elikkä täällähän sanotaan näin. Pitää ottaa kyllä ihan toolia. Istahtaa tähän näin ja katsoa, että... Täällä on hyvä lissupissis musiikin ystävä. Ja kiitokseksi monista hyvistä illasta juonneista musiikista. Haluamme muistaa sinua ohessa olevalla saappaan pesupullolla. Lue huolellisesti käyttöohjeen välttääksesi yliannostusta. Eli täällähän on tehty näin, että tämä on Naves Jack and Daniel Banana. Tämä on aivan selvästi drinkki. Te tulee tästä, niin katsotaanpa. Eli pääs. Aineosia 2 senttilitraa Jack Danielsia, 2 senttilitraa bananaliköriä. Korvottavissa melaa hämmennyksellä. Jaha. Ja 3 ruokalusikallista kaakaojauhetta tai jotakin ruskeita mömmöä. No siihen voi laittaa vaikka jotakin. 3 senttilitraa kermaa ja sitten on suluissa jotakin vähän jäykempään tavaraa viittää. Ja sitten tässä on ohjekin, että miten tämä pitää tehdä. Eli rakennetaan joko kuumalla vedellä tai maidolla sekoittain ainekset. Päälle kermat joko kaupasta tai isännästä. Maustaksi voi laittaa 0,5 senttilitraa minttua, jolloin drinkistä tulee Fresh Naves Jack and Boat. Ja monia mukavia peliä juontohetkiä odottaen. Eli tässä on Pihipiru ja Julma on pistänyt tämän. Nyt täytyy kyllä sanoa, että kyllä minulla on vähän leuka putous. Mä en ihan tämmöistä oottanut kummiskaan, että Hei, mitäs ihmettä? Täällä on hirviä kolina kuuluu. Hyvin on pakattu kyllä, ei voi sanoa muuta. Joo. Minähän tietenkin tää väärin pää alkaa, mutta ei se haittaa. Kädet alkoi heti tärisee niin, että tuon meinassa vähän tätä täällä. Kyllä on hieno. Onko tämä Kyllä se on täällä aukastavassa jollakin konstilla. Uusia kuuluu.
Mikäs tämä toinen? Täällähän oli vielä lisää. Oho, mikäs tämä on? Tummaa... Onko tämä olutta? On. Tämmöstä. Dynamiitti, Norlands kultti. Paljonkohan tässä on voltti? Ohoi! 7 volttista tavaraa. Huhhuh. Näin on nyt kummasti alkaa jalkapipaa. Joo, tuo 2 oli näitä. Oliko siellä muu? Ei ollut muu. Joo, tuo pannaan talteen ja tämä on nyt sitten vähän arvoitus, että mitenkäs me saadaan tämä pieni hetki. Joo, tämmönenhän sieltä löytyy. Voi herra jumala teidän kanssa. Ei voi muuta sanoa kuin, että 5/5. Nyt on kyllä jutut kohilla. Joo, ei täällä ollut kuin tuommoiset vaan nipsut oli tuolla. Tämä pannaan vielä tänne. Tuo menee sitten uutena vuotena. Pitää noin. Sitten maistaa se. Nämä minä varmaan napsaatan tänään jo. Tuossa illalla. Mutta joo, ei muuta kuin aivan älyttömästi kiitoksia tästä. Ja Nyt on, täytyy sanoa, että on kyllä vähän sanaton. Sanaton kyllä on tässä nyt. Mutta kiitos vielä kerran. Ja eiku seuraaviin videoihin.